Mitä täältä löytyy? Näyttää vähän rakennusosilta. Mielenkiintoista. Tässä on selvästi ruuveja ja tässähän on pyöriä renkaita siis. Kootaan kaikki osat, mutta meillähän ei ole ruuvimeisseliä. Hei, minulla on ruuvimeisseli. Mahtavaa, nyt voimme koota osat. Onpa iso rakennusosa. Tähän kuuluvat pyörät. Hei, minä löysin yhden pyörän. Kiitos. Ja toinen pyörä. Anna, älä unohda ruuvata pyörää kiinni. Jaa, kiitos. Ruuvataan. Meidän pitää löytää vielä kahdet pyörät. Selvä. Löytyi! Mutta mitä varten tämä on? Jaha, se tuleekin tähän. Tämä osa pyörittää etupyörää. Laitetaan nyt pyörä toiselle puolelle. Noin. Oho, mitäköhän siitä oikein tulee? No kyllä se nyt joltain autolta vaikuttaa ainakin. Ei, se on vähän omituinen autoksi. Minä taidan tietää, mitä siitä tulee. Kuorma-auto, tuo punainen rakennusosa. Minä en kyllä ymmärrä, mikä tämä oikein on. Osaatteko nyt arvata, mikä tämä on? Minä keksin, mikä se on. Minä en ymmärtänyt. Kerro. Tässä on putki, ja kun ajoneuvo liikkuu, kuuluu tuut tuut. Veturi! Aivan oikein. Se on veturi. Mutta se pitää vielä koota valmiiksi. Tämä on veturin etuosa. Älä unohda ruuvata sitä kiinni. Kiitos. Noin. Minäkin haluan auttaa. Kiitos. Anna, mihin tämä osa kuuluu? Tämä on veturin takaosa. Se kuuluu tähän. Minä tuon viimeisen rakennusosan. Oho, mutta mihin se oikein kuuluu? Katsotaan. Sehän on veturin katto. Noin. Nyt puuttuu enää yksi ruuvi. Mutta ruuvit on loppu. Yhtäkään ei jäänyt jäljelle. Mutta mikä neuvoksi? Emmekö voi nyt koota veturia? Se ei ole ongelma. Ruuvin me ostamme englanninkielisestä kaupasta. Mutta mikä on ruuvi englanniksi? Ruuvi englanniksi on screw. Screw? Screw! Screw! No, kuka teistä on rohkea ja menee ostamaan ruuvin?
Minä! Hienoa pikku kuorma-auto. Odotamme sinua. Ruuvi on Screw ja Screw on ruuvi. Helppo nakki. Oho, hyvä, etten ajanut kaupan ohi. Hyvää päivää. Oi, hello. Hello, welcome. Minä tarvitsen ruuvin. Screw. All right, come with me. Here's what I have. This is a wrench. And this is a screwdriver. This is a box of screws. Yeah, juuri sitä tarvitsen. All right. Let's check out. The screw costs 2. Siis kuinka paljon? Ah! Tässä! You're always welcome. Come back again soon. No, aivan varmasti. Näkemiin. Minulla on Screw! Minä toin Screwn! Siis ruuvin! Hienoa pikku kuorma-auto. Kiitos. Nyt voimme koota veturin valmiiksi. Katsotaan nyt, miten veturi kulkee. Katso, mikä höyry tästä nousee. Oh, onpa se hieno. Minä haluan leikkiä sillä. Minä myös. Minusta on niin hauskaa, kun se sanoo. Tuut. Toivottavasti muistat, että ruuvi on englanniksi screw. Jos haluat oppia lisää englanninkielisiä sanoja, niin tykkää tästä videosta ja katso seuraava video. Näkemiin! Tuut.